Morgonella! Tänään on 5. päivä joulukuuta ja torstai. Kello on 20.10 aamulla. Tänään on erittäin jännä päivä, nimittäin musta tulee vihdoin ja viimein 3,5 vuoden odotuksen jälkeen ylioppilas! Eli tosiaan tänään kello 1 alkaa lakitustilaisuus tuossa meidän koulun toisessa rakennuksessa, eli Tyllissä. Mä saan sit valkolakin päähäni ja huomenna mulla on sitten niinku vasta juhlat. Mä voin näyttää vähän, että miltä mun kämppä näyttää tällä hetkellä, koska tää on aivan järkyttävää. Wow, tää on mun olohuone makuuhuone. Tässä on mun eteinen ja tässä on mun keittiö. Mä oon tosi innossaan siitä, että Happy Joe lähetti mulle ihan sikana siidereitä tonne mun juhliin. Elikkä Happy Joe on ollut siis niinku yksi mun juhlien NS-sponssaajista. Ja toisena sponssaajana on sitten ollut Estrella. Estrella lähetti mulle ihan törkeen kasan sipsejä ja linssisipsejä ja sitten dippejä. Mä menen nyt suihkuun ja sit pitää alkaa laittautua ja sellaista. Mut jätskää! Mä en valta odottaa oikeesti. A few moments later. Nytten mä olen ready. Mä pelkäsin niin pahasti, että tänään ei onnistu meikki tai hiukset tai jotain, mutta mä oon kyllä kieltämättä nyt tosi tyytyväinen mun luukkiin. Ja mekko on perfekto. Tää on kultaisesta Venlasta tuttu mekko. Jotkut saattaa muistaa esim. IG-kuvasta tai Elisa Malika ainakin kuvasi silloin blogia, niin siinä saattaa näkyä. Kellekään toi ruusu mahtaa olla? Jännä, tulee kyllä ihan yllätyksenä. Twilightista tän sopimus. Aito. Saavuimme juuri kouluni pihalle, tai no vanha koulu nyt tää sitten on. Tässä on Tykki, Tampereen yhteiskoulun lukio, takapihalta päin katsottuna. Suorittamisen merkiksi. Menestystä oman näköiseen elämään. Mä en tiedä mitä tästä. Mätsää tosi hyvin. Mä yleensä aina itken kaikissa tuissa, mutta tänään mä en itkenyt tuolla, koska mä pystyin pitää pokkani. Mutta tiedätkö mikä oli huvittavaa? Mä oon siellä lavalla ja sitten mä katson sen yleisön, niin äiti on silleen Nessun kanssa. Joulukalenteri auki. Nonni. Se on meidän sukulaisesti. Sä voit tuommoista perunasäkkiä pistää päälle. Tultiin nyt nopeasti käymään täällä mun kämpillä. Ja nyt me mennään vissiin, mennäänkö nyt Amarilla vai minne me mennään? Vissiin. No jonnekin mennään syömään. Pitää vielä näitä juhlajärjestelyjä tehdä tänään illalla ja huomenna sitten aikaisin aamulla kamppeiden kantoa. Mä en kestä, että mä oon ylioppilas. Ai mä näin tuolla. Mä oon täällä onneksi. Milloin sä sait kortin, kuinka monta päivää sitten? 3. Autokäynti ja let's go. Mutta mä en tiedä yhtään suuntaa. Mua vähän jännittää olla sun kyvissä. No hätä. Ei, menee mainokset. Kun Bella ja Edvard menee naimisiin, niin tää on Bellan hääsormus. Mutta tää tuli siis jostain semmoista lastelelulesta. Eikö sä sanonut Tomi? Eiku Tomppa. Tomppa oli jostain semmoinen Twilight spessulle den apuva. Katsotin moikkaa, vaikka mä en edes päästä. Jos äiti selvisi eilen 4 ruuhkasta, niin mä uskon, että sä selviät. Yksi ainut oli se, kun se etumainen yhtäkkiä jarrutti. Mä en tiedä, sammusko siinä autit. Mä ajattelin, nyt tuli kermaviilit tuolta takaa. Mitä tuli? No kun kermaviilit, ne laitettiin ihan päällimmäisenä. Ai mä luulen, että... että joku hauski sanoi. Kermaviilit takaa luukusta. Voisi olla vaan siellä pullipaska. Karvanopat puuttuu ja sitten se pumpernippeli, mikä Wunderbaumis on. Pumpernippeli. Katsotaan nyt päästäkö. Ei päästä. Näytetään kieltä ja keskari. Se katto kännykkää. Mä soitan poliisit. Mikäs? Tuossa on numero. Takana oleva pääsi kaksi. Kato, se ymmärtää. Joo. Se on ymmärtävä bro. Me tultiin Amarilloon syömään. Täällä on piripiri majoneesi. Kiitos. Bon appetit baby. Käytiin ostamassa 11 helium-ilmapalloa. Sulla on peili.
Apua! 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 Oli se? Se oli puuna. Let's go! Vieräsiks sä vähän? Mitä? Hei. 6 euroa maksaa. 6! Eihän tää vaan roiski. Häh? Johon väärin. Eiku aah. Hyvä kun ei mulla ees töpseli seinässä ja mä yritän. Hyvähän se on tässä vaiheessa huomattu, kun tyyli mitkään kaupat ei enää oo ees auki. Että mulla on liian vähän mangopilttiä ja multa puuttuu sitruunamehu. No, tästä tulee sellaista kun tulee. Jos ei kelpaa, niin minä syön. Kello on 8 aamulla. Näytän väsyneeltä sen takia, koska mä en oikeesti saanut nukuttua paljon yhtään. Siis mä tavallaan näin jotain pieniä unia, mutta niinku mulla on koko ajan semmonen niinku että mä oon tavallaan kinda hereillä ja mä mietin koko ajan, että toivottavasti herätys ei soi vielä, toivottavasti herätys ei soi vielä. Nyt mun pitää tehdä tohon mangojuustokakkuun se kiille, sit menen suihkuun ja alan laittautuu. Niin tätä ei oikeesti oo yhtään tarpeeksi tätä. Siis mä en kestä! Siis noi on niinku maailman hirveimmät kakut ikinä. No, laittaa ne toiset kakut ensin, on jo hätävarakakku. Okei, okay. Noitten nimi on Australian aurinkoon. Don't know why! Kuumottaa käyttää tätä hissiä, koska toissapäivänä minä jäin tonne kerrostalon hissin jumiin. Apu, käsi tuli! Hei! 360 pulloa hävitsi. Ja sitten mulla on heliumilmapalloja, katon niitä. Mä leivoin. Kävi semmonen, että mä vähän mittasin väärin, niin katso tätä päällystä. Mulla pitäis olla semmonen pari senttiä paksu. Ei, mä oon niin. No mä veikkaan, että maku on kuitenkin hyvä. Jos sä muistat sokeria ja tämmöset laittaa. No, joo, mutta pilttiä oli liian vähän, elikkä se mistä se maku tulee. Ja mä olin unohtanut sitruunamehun, jos tulee ei. Maku. Olemme saapuneet juhlapaikalle. Tästä tullaan sisään. Me ei olla siis vielä todellakaan laitettu kaikkia järjestyksiä, me vasta päästiin sisään. Tässä on narikka. Täällä on tänne varasto, jossa on pöydät. Ja tänne ehkä tulee pusukoppi, jos siellä pystyy hengittämään. Yksi mun lautasista meni rikki, mutta ei se haittaa. Sitten tässä tuohon tulee pöydät, tuolla on lava. Tuossa on DJ-koppi. Täällä on vessa. Tässä on baaritiski, jossa sitten on kaksi upeaa, ihastuttavaa, hohdokasta baarimikkoa. Ja Oonakin tuli paikalle. Oi, joo. Se on kova kanteen sopimus. Ihanaa. Se oli kuinka 3 euroa, niin mä ihan pysy kohdassa. Oi. Ihanan värinen. Mikäs tää tämmönen on? Tää. Red love. Tähän tulee sit chipsejä ja karkkipiste. Sit mä laitoin tommosen hienon viirin. Ja siis tottakai parasta on... Ai mä en Baarimai! Yksi näistä mun seuraajista päätti tän nimen. Mun mielestä on ihan sikaa Baarimai. Ja koska tää on sponsored by Happy Joe, niin siellä on ne. Ja tossa on lantrinkkeja. Koska täältä saa siis tällaisia drinkkejä kuin koeviikon pelastus. Siihen tulee energiajuomaa ja vodkaa. Kasin aamu, Coca-Cola vodka, Abi aurinkoinen, appelsiinimehu vodka, Happy Joe, sit selväpäivä on vesilasi. Ja jotta saa juoman, tää tehdään aina tehtävä. Ja tässä on kuvauspiste. Tältä näyttää tällä hetkellä. Jaha. Ja Oula on illan esiintyjä, strippari. Nyt mä meen. Meillä on tässä... Tervetuloa Mandimai Sonbergin ylioppilasjuhliin. Ja nyt lähtee kauden aamuus. Kiitki tuppu. Ei tullut videolle! Idea on siis se, että mä sanon täältä aina jotain, että
kaikki, jotka vaikka osaa ajaa autoa. Ja sitten kaikki ne henkilöt, jotka osaa ajaa autoa, nousee ylös ja ottaa hölsyn juomastaan. Kaikki, jotka on Mandin poikaystäviä, nousee ylös ja ottaa hölsyn. Kaikki, jotka on Mandin vanhempia, nousee ylös ja ottaa hölsyn. I'm the star of the show. Tää kakku vs. Mandi tekemä kakku. Niin siellä on vegaaneille, pelkästään vegaaneille. Marjanen kakku, joka on leikannut. Se yksisarkiskakku, missä on eniten kaikkea pilvehöriä, niin siinä on peilis sitä juomaa, joten sitä ei lapsille sitten. Kiitos! Hieman ennen koulun alkua olin saanut yhdelle YouTube-videolleni kommentin Tinkerbell-nimiseltä kanavalta. Moi! Oli pakko tulla kommentoimaan, sillä tullaan aika varmasti näkemään toistemme syksyllä, sillä tykkiläiset on parhaita. Ei osannut se pieni tyttö 7000 ihmisen tuppukylästä Haapajärveltä olettaa olevansa jonakin päivänä Hartwall-areenan päälavalla puhumassa tuhansille ihmisille. Iso, iso, iso erityiskiitos Joonalle, joka on aina auttamassa mua, kun kysyppä tyhmiä kysymyksiä YouTubettamiseen liittyen. Sä oot yksi hyvä sydämisimmistä ihmisistä, kenet mä tiedän. Samasta koulusta ja samasta kaveriporukasta yksi tyyppi pisti silmään. Ja vaikka mikään ei tunnetusti olekaan ruusuilla tanssimista, mä myös rakastuin. Kiitos äidille, joka on kasvattanut musta tämän, mikä olen tänä päivänä. Sinulta ja mummilta ja Tuulalta olen perinnyt hyvä sydämisyyttä ja empaattisuutta, joita pidän yksinä tärkeimmistä piirteistä. Ilman sun noloruja elämä olisi tylsää. Ja ilman sua, multa ei löytyisi elämään tarvittavaa itseironiaa. Kello on jotain 8 aamulla. Juhlapaikkaa on alettu purkamaan ja mua väsyttää niin paljon. Kaikki meni täydellisesti. Mä kutsuin about 130 ihmistä ja 100 pääsi paikalle. Se oli niin ihanaa, että niin moni oikeesti halusi tulla mun juhliin ja sellaista. Sain lisää YO-lahjoja, kunhan saan riisuuduttua, ei siis kokonaan, niin sit mä näytän kaikki mun ylioppilaslahjat teille. Ihan kuin olisi jouluaatto. Okei. Nyt on siis aika näyttää, mitä kaikkea minä sain ylioppilaslahjaksi. Ja haluan tähän alkuun heti sanoa, että suuret kiitokset kaikille, jotka tuli mun juhliin. Se merkkasi minut tosi paljon, koska tää oli eka kerta, kun mä järjestin tällaisia isoja juhlia. Mä en oo ikinä uskaltanut, mä oon aina pelännyt, että kukaan ei kuitenkaan tuu. Suuret kiitokset kaikille, jotka ylipäätänsä muisti mua jollain tavalla. Mä sain 2 tällaista lahjakorttia. Sitten mä sain tällaisen aivan superhienon lasin, jossa on kultainen lyyra. Sitten mä sain Mäkin tämmösen huulipunan. Tää on oikeesti niin hieno tää pakkaus, kun tää on tämmönen kimaltava. Ja tää sävy on Walk of Flame. Ja totta kai sain myös rahaa, koska se on tosi niinku yleinen ylioppilaslahja. Ainakin 1 000 000 euroa jonkinlaista Gold-nimistä kuohuviiniä, olettaisin. Mä sain tosi paljon kuohuviiniä, näette kohta. Sain tällaisia eri värisiä hienoja valotikkuja. Sokolaatia. Sain tällaisen tosi hienon hopeisen käsikorun. Mä en ole vielä avannut tätä ja laittanut käteen. Sain myös 2 hengen risteilyn Tukholmaan Vikinglainilla. Ja tähän kuuluu siis kaikki onnibussit ja kaikki tällaiset Turun satamaan. Lisäksi tähän risteilyyn kuuluu sitten kuohuviini ja joulupöytä. Lähden siis tuonne Eliaksen kanssa. Tää on mun mielestä niin siisti. Raaputettava maailmankartta. Tässä ei todellakaan ole kaikki kortit, mitä sain, mutta siis sain paljon kortteja. Ja nää on niin hienoja. Sain tällaisen ihan
ihanan Marimekon mukin. Ehkä maailman söpöimmät villasukat. Siis ne on aivan jäätävän pitkät. Sitten mä saan tällaisen bucket list kirjan, jossa on siis 500 erilaista asiaa, jotka haluat kokea elämäsi aikana. Ja lahjanantajat, eli Tinka ja Nora on kirjoittanut tänne myös, että lukiosta pois pääsy saattaa aiheuttaa tulevaisuuden ahdistusta. Mitä nyt? Tää kirja toivottavasti auttaa sua keksiä tekemistä. Tunnetta, että tässähän on vielä super paljon siistejä juttuja kokeiltavana. Mä oon tästä oikeesti niin innoissani, koska mun elämän tavoite on saada tehtyä kaikki täällä kirjassa mainittavat asiat. Ja mä voisin jopa tehdä tästä jonkinlaisen videon. Että jos teitä kiinnostaa, niin kommentoikaa ihmeessä alas. Täällä on muun muassa, että pelaa Monopolia oikeilla rahoilla. Sos. Suutele jotakuta Eiffeltornin juurella. Lähde safarille Afrikkaan. Näitä mä itse asiassa oon vielä tutkinut sen tarkemmin. Mutta tässä lukee Bedset. Mä saan luvan pysyä puhtaana ja avaamattomana siihen asti, kunnes mä muutan mun seuraavaan kämppään. Sain tällaisen jättitikkarin. McDonaldsin lahjakortin. Tää on mun mielestä aivan ihana hemmottelusetti nyt, kun on vihdoin päässyt tämmöisestä kamalasta lukiostressistä eroon. Täällä on siis suklaata, purkkaa, hiusmaski, bodymoussea, huulirasvaa, aivan ihanan tuoksuisia vaniljakynttilöitä, Today I Feel Sweet, parfyymi, jalkakylpykiteitä, kasvonaamioita ja keishaa. Sitten mä sain juliakarkkeja, suklaata, ehkä maailman hauskimmat sukat. Yksi mun lempparikarkkeja, konvehteja, Ted Bakerin aivan ihana tällainen lahjapakkaus, joka sisältää muun muassa tällaisen söpön hajuveden, 3 suklaajoulukalenteria, tällainen tosi söpö lasinen ruukku, jonka sisällä on tällaisia hopeisia kiviä ja vaaleanpunainen kynttilä, mutta se kynttilä on kaatunut. Hui hitto, mä säikäin, kun posti tuli. Sitten mä sain tällaisen Iittalan Marimekko-ulhon. Eiks tän nimi on niinku Mariskooli? Ja täällä on turkinpippureita, suklaata. Sitten täällä on tämmönen söpö paketti, jota mä en oo vielä avannut. Tässä lukee, että toivon, että pää ja kädet pysyy lämpimänä. Oo, mä en kestä. Siis täällä on tämmönen niinku ihana panta. Ja tähän pantaan mätsäävät ihanat lapaset. Ne on tosi ihanat. Sitten mä sain muumimukin. Ja tätä lahjaa perusteltiin sillä tavalla, että kun sinä olet tommonen aarre. Ja tää oli mun mielestä niin ihana. Täällä on vanhoja kuvia musta. Tulevaisuus kuuluu niille, jotka uskovat unelmiinsa. Ole onnellinen nyt, älä vasta huomenna. Ja tää kuva on ehkä mun lemppari. Sitten sain myös tällaisen söpön koristejutskan, jossa on ihana tollanen kynttilä. Ja sitten tämmönen lintu, jonka sisälle voi laittaa kynttilän. Ja siis tää tuoksuu suklaalle. Sitten äidiltä mä sain tällaisen ihanan valokuvakehyksen, jossa on tuolla lyyra. Ja sitten tähän on kaiverrettu, että Mandy Mai 5.12.2019. Elikkä se päivä, kun mä sain lakin. Ja tähän mä oon jo laittaa sit mun ylioppilaskuvan. Sitten mä en kestä, että mä sain siis Elisalta ja Tapsalta vähän tällaista seksuaalisempaa lahjaa. Mansikka liukuvoidetta, seksikäs asu sekä Satisfyer Pro 2. Sitten mä sain myös tällaisen aivan ihanan tuolin. Ja tää oli nyt puoliksi läppä, koska siis mä tosiaan tein yhden Marian kanssa huviskurssilla tuon kyseisen tuolin. Se on semmonen lehmätuoli, jonka nimi on Maria Mai. Mä sain myös sellaisen hemmottelulahjakortin, jolla mä pääsen aromaattiseen päähierontaan. Ja siihen kuuluu vissiin myös hartiahierontaa. Ja mä en valta oottaa, että mä pääsen sinne, koska mun paikat on oikeesti niin jumissa. Oletan, että tässä oli nytten kaikki lahjat, mut vielä yksi lahja tuli mieleen, nimittäin mä sain aivan sairaan paljon kukkia, ja mä rakastan näitä niin paljon. Mä toivon, että nää pysyis mahdollisimman pitkään hyvänä. Oh my god, mä tarviin huulirasvaa mun huuliin. Suuret kiitokset sulle, jos sä oot kattonut tän videon tähän asti, ja kiitos tosiaan kaikille, jotka tuli mun juhliin. Mä rakastin mun juhlia, ne meni niin putkeen, tai että mä olin niinku enemmän kuin tyytyväinen. Ja isot kiitokset myös mun äidille ja mun kavereille, jotka auttoi juhlien järjestelyssä, ja suuri kiitos myös Tinkelle, joka otti valokuvia ja videopätkiä mun juhlissa, kun mä en ehtinyt. Tää niin outo tää kamera. Jos tykkäsit tästä videosta, muista laittaa videolle peukut ylös ja me nähdään seukkivideossa. Moikka!